Onko raakaa vakka? Ai, helppo näin. Oika se pyöriä vähän. Lähde kaatumaan tuonne reunalle vielä kun vähän. Tuossa nyt jo pitkään piilottiin siinä. Tällä vittaa kyllä. No. Tää on hyvä ohjelma. Kuka tän ohjelman keksi? Sä voisit tän ohjelman kuule vetää pari kolme. Meidät kahtelijaa. Siku on kahtena ja sit vai? Sikku on yhteen. Tulkaas pojat. Tulkaas mukaan tänne kaikki. Ei ne kuulu noille. Me vaan miehet. Ai ja totta No hada. Tilata hyvää kuvaa. No! Mukaan sieltä nyt vaan. Täytyy odottaa tuon yksi mies vielä. Harvoin meitä on. Mahdutaanko? Joo, mahdutte. Hyvin oikein. Vähän olisi pientä hymytystä. Pitäis savu lähteä. Tää onkin erikoissekoituksia. 3 sortin aine. Sillä on kyllä semmonen sekoitus. Se polttaa näkkiä. Pyromaanit sitäkin. Taitaa sattuu olemaan oikein tuuli. Eikö ne ole lumen päällä? Noniin. Missä se juniahi on, kenen piti sammuttaa? Käydä se sammutin ovi. Siellä, sinua. Missä se on? Aha, täällähän se piti olla. No niin, kun koittaa nyt, osaat sä. Ja opitaan ainakin, eikö niin? Mennään tonne alapuolelle, koska... Ei tuossa täällä toisella puolella pitää mennä vasta. Totta voi, se tuu tänne asti ihan. Niin lähellä, tuu vaan kauan. Noin, siitä niin. No niin. Alemmas tähän. Mene päälle vaan. Hyvä on. Ahoi. Pannaan uudestaan palaamaan, siihen jäi vielä. No niin. Joo, sinähän oot champion tässä hommassa. Tästä voi mitään mahdollista. Annetaan, tuskoittaa se ja annetaan hänelle se loppu. Sä osaat liian. Jaa. Vähän vähemmän. Aika hyvin piisaa 2 kilometriä, en tiedä mistä sitä oli. Koita se vielä. Se ei ollut kunnossa. Mitä? Se oli ihan kunnossa. Siellä on paljon vielä. Mutta ajatellaan miten hyvin toimii semmonen, joka on kunnossa. Siellä on. On täällä. Sijoiksi taas. Koitetaan vielä.
savua sulla ei se. Mihin me pannaan sinne? Älä vielä pois sieltä. Mutta tuo kumminkin kantaa sen. Pitäisköhän meidän tänne polttoainepuolelle lisää? Ei me usko, että se lisää niinkään kaipaa, mutta tossa tulee niin paljon jauhetta. Tuleeko me toiseen vähintään? Katsotaan, jos se kuumenisi niin paljon, että se syttyisi. Mulla on 2 säilynyt. Sekä tuolla antahan. Paperin palaa pieni koulu. Aha, siinähän suuahan on. Katso sinne nesteeseen. Se vaatii aika paljon lämpöä. Älä paina. No niin, nyt sitten. Siitä niin. Eikö tuu mitään? Annatko mä koittaa? Se on. Siinä se hyvin näkee. Joo, tässä on nyt esimerkki siitä, että ei tapahtu mitään. Roikkunut seinällä ja näyttänyt täydeltä. Joo. Ei tapahdu mitään. Otetaan sitten. Se on ollut kyllä Koitapas tota nyt sitten, ota letku oikeeseen tähän. Oot sä oikein käsi? Joo, Ota tää vasempaan sitten. Ja letkun päästä ihan kiinni. Ja painapas. Aina reilusti vaan. Paina, on se pohja. Oi. Hyvä, nosta ylös. Hienoa. Sä... Siitä vaan. Mä luulen, että mennään nyt ton sammutuspeiton kanssa tonne ylös vähän, eikö niin? Joo. Joo. Ei paljon, ei paljon. Ei voiko se enää? Viisaa. Sammutuspeite. Ja ootte pannut miehen tekemään vaikka ranskalaisia pehunoita tai munkkeja ja sitten se äijä töhii ja se syttyy se munkkipata palamaan. Vaikka sammutin on kotona, niin ei ajettaisi heti jauhetta pitkin keittiöä, vaan toivottavasti siellä kotona on sammutuspeite. Jos ei ole, niin matto käy hyvin. Ja peitolla kun sammutetaan, niin kuin näette, tämä peitto on kovia kokenut. Missään olossa sitä peittoa ei saa heittää sen padan päälle. Se pata kaatuu ja koko keittiö on tulessa. Se palava rasva leviää joka paikkaan, jäätte itse mukaan siihen. Ja toinen asia, jota ei saa missään tapauksessa tehdä, mennä näin päin sammuttamaan sitä. Jokainen meistä tykkää omasta ulkonäöstään niin paljon, että siinä käy huonosti. Se tulee peittoa pitkin, se tuli naamaan. Eikä myöskään kun mennään sammuttamaan, niin et menköhän vai enköhän mä mene. Ei pumpata sitä, vaan sammuttaminen tapahtuu yhtäjaksoisella liikkeellä. Näin. Ja annetaan olla sen niin kauan, että se on varmasti sammunut. Ei mennä katsomaan miten kävi. Siinä palaa munkkipata kotona. Joo, siinä palaa nyt se munkkipata. Jos on peitto, täällä on kahvat. Jos kotona sammutetaan matolla, niin ei tehdä näin sitä olla. Kynsilakat sulaa heti siihen paikkaan. Mutta eikö siinä niinku joku semmonen kansi on? Kansi on erittäin hyvä, juu, on ihan totta. Tai sitten jos sammutetaan maton kanssa, niin pidetään kädet täällä suojassa, mutta tässä on nyt kahvat. Yhtäjaksoisella liikkeellä. Näin. Ja suljetaan se tuolta ja annetaan olla vähintään niin kauan kun tuo kangas hengittää, niin siellä palaa. Ei lasketa sitä sammutuspeittoa siihen palavaan rasvaan tai muuta, silloin se peitto sitten.
Ja sen jälkeen noustaan peiton suojasta pois. Täältä ehtii näkemään miten kävi. Tulkaa vaan kokeilemaan. Mutta onko siinä nyt koko idea se, että se ei saa ilmaa enää? Kyllä. Tai onko siinä kankaassa jotain? Hapen syöden jälkeen on vaan kyseessä, ei mitään muuta. Luvi sammuu, kun siitä saadaan happi pois. Noin. Yhtä jaksoisella liikkeellä. Ossi, väistäks vähän? Oikein hyvä. Antakaa mennä vaan yhtä jaksoisesti. Tuo älyttömän helppoa iso. Noin. Tänä vuonna on jo ainakin Hakunilassa yksi asunto syttynyt palamaan nimenomaan raskaan. No. Noin. Nyt se koittamaan. Et se osaa, kun siinä opetetaan. Kotona opetetaan. Yhtä jaksoisella liikkeellä me loppuvat. Noin, vai et osaa. Tai muuta tehdä. No ja ottaa vettä polttoon. Suojaa itse sille. Oikein hyvä. Ja Heula tulee koittamaan. Kaikki on voittanut. Sitten otetaan, vedetään tuolta vähän siineitä, sitten happi päästä. Annetaan olla vähän aikaa. Ja sitten peitto ylös. Eikä mennä katsomaan sinne, vaan peiton suojasta pois. Taaksepäin noin. Näin hyvä. Olosuhteessa, että on kova tuuli, niin tuuliko pyrkii nostamaan tämän peiton ylös. Pannaan jalka tuohon peiton päälle ja viedään sitä näin maata pitkin sen suojasta. Silloin se peitto pysyy meidän komennossa. Nyt meillä on hyvät olosuhteet. Mitä sitten, jos nostetaan se pois ja se yhä palaa vaan? Laitetaan se takaisin. Joo. Mut ei keinokuitua. Siis tämmösiä puseroita yhtä jaksoisella liikkeellä. Ja keskimmäinen vaan. Sammuu ja annetaan olla vähän aikaa. Se näkee yleensä siitä, jos tää kangas hengittää tuossa, niin kauan se valaa. Niin sä laitat siis satulisella. Näin on. Sä pidät tän nuoria. Peiton suojasta pois. Se äännetään taaksepäin. Tää on nuorta. Katsotaan hyvin käy. Sieltä. No, Anli, pöliä. Därför kanske inte med hållet. Det verkar så här för man är ner lite. Jag blir sån här tröskel när du drar ut. Lyfta upp det på det där. Vill du gå dit in i bilen? Vad tror du med det? Ska vi lämna här där så man får prova? Hur ska vi få hem? Vill du det där, att han ska göra den här testen? Testa kikaren? Ja, då skulle det vara idé. Du kan prata med honom där nu så lämnar du den. Jag kan ta den i så fall hem till mig om inte kunna komma idag och göra den. Goddag. Jaha, nu ska vi ha kaffe. Eller va? Måste inte först att... Är det ölkaffe? Jo, det är klart att jag har. Det får bjuda i alltid. Har du blivit bjuden? Ja, om man vill så sätter man pengar där. Aha. Då kan man smaka lite när du sa att det är kaffe, det är inte sånt. Nej, det är det inte. Varsågod. Det är inte använt. Jag ska ta bort den där från bordet. Ska du ha bullar? Vill du ha?
olla sellainen, jossa ei ole suihkun kantamaa. Sen kanssa on mentävä näin lähelle, että saadaan hiilihapon nimeksi. Todella hyvä suositus. Näin se tehdään. Koita vielä, jos sinä jos saat. Tossa on aika vähän tavaraa. Koskiva namne tässä på det där lampen och Meillä vaan ennen pitää. Nord är bäst. Jag vet ju nog vart jag Nord är så att inte det pratar på den. Siinä on reikä aika vähän. Tosi sakeita tavaraa. No niin, vedä vaan. Ihan alta. On siinä pikku. Koska tämän hapen syöhijäätykseen perustuu sammutus, ihminen tukehtuu ja kuolee. Ja kaikki ne solut, esimerkiksi kasvoissa, ihoissa, jotka jäätyvät tämän ansiosta, eivät koskaan uusiutu. Havovamma esimerkiksi uusiutuu, mutta se mikä jäätyy, se on lopullista. Tästä syystä tämmöistä hiilidioksidia, jossa on hahemaa tää kaula ylhäältä, niin ei koskaan käytetä ihmisen sammuttamiseen. Sammutus havonnilla, jauheella, vedellä, millä hyvänsä jos sammutetaan ihmistä, niin ei vedetä ihan vasten silmiä paineilla ja näin. Mut muuten voidaan huoletta käyttää. Tää on melkein voi sanoa tyhjä. Mä lasken tää lopun pois ihan tonne. Anna olla, pannaan toinen ensin. Ja tosta letkun päästä kiinni ja tähän ylös voitte tulla, jos ollaan noin kauempaa ihan päästä kiinni. Ja siitä pimeäksi. Painatte sieltä, siitä niin, joo alaspäin. Vähemmäksi vaan. Painakaa pohjaan sen. On hyvä. Hienoa. Nämä on vanhoja pyttyjä, niin jäykkiä vähän. Vilka vägar ska vi få ner? Ja, rakt här bara. Så det där välisekoisin där också. Ta i gang, det är nog bara. Dra ut. Dra det här työvarra här upp på vägen. Ja. Mitä se vaan? Oi hai. Oi hai. Täällä on muuten kuu. Joo. Ei täällä peru seisoo. Tuu vähän kauemmas, niin tuu vielä. Sitten kun se alkaa pöhöttää, niin Paine tulee.
Hämmenevä. Vaikeita saada syksynä nämä hommat. Den exploderar inte om den är någon som funderar. Liian vähän kun pantiin bensaa. Pahalta näyttää. Pannaan se enemmän. Anna ryppy sille. Laita tohon noin. Laita tohon vaan noin. On kummasen. Pala paljon. Ja heti hyökkäykseen sitten. Vedä sivuttaa täältä kiinni. Alareuna. Alareuna kavaa. Otapas pois vaan. Ota pois vaan. Nythän on... Joo, men vi har nog en annan. Tältä puolelta. Tässä nähdään. Sergius, Ukon poot B. Vaan Reherandi. Ja, ja. No jo, jag kan köra en runda också. Du kan köra den där rundan och ta den. Jag tänkte med tanke på kommande besvär och fanstyg så talade med hans morsa just där. Han gör den där elen? Ja, han lär ha lesi sen divisaren. Jo, han är Han ju kommer hit på påsken, han hänger på arbetet, jo. Jo, jag kallar ju. Jag sa att gick nog för fan i vård honom med så att vi får ha någon från byn som är ammattimies på området. Han ska ju försöka komma hit. Lantvain. Jaha. Sa han i somras att Ja, det det var var plats lite ledig. samma slog det mig för på lördagen, men förkele att han har lesi lagom. Och så var det också. Sen om du börjar hitta någon Affe påstår att de inte ens får köpa tvål heller. Menar till stan? Ja, till brandverket. De ska ha eget tvål när de får tvätta kläder och allt själv hemma. Det var blivit tarkka då. Men vad fan? Får de... Ei Rajalla nu i alla fall som har gett tvål till det. Jo. Man ser nog liggande den som har pettat.
Jens, kato kun se menee. 237, 237, 297. Eli monta ei nyt ole. Joo, menee sitä vuoden. Katsotaanko papiria? Nää ei oo. Täällä mennään tuolla meidän